No morjesta. Mä rupesin käymään tammikuussa, eli vuoden alussa, pianotunneilla, ja nyt mä oon käynyt siellä 3 kuukautta, ja te tuutte näkemään mun oppimisprogression tällä videolla. Eli mä kuvailen 3 kuukauden välein videon, miten mä oon kehittynyt, ja te näette sitten tämän vuoden jälkeen, kun mä oon vuoden tätä kuvaillut, niin näette sitten paljon vuodessa voi kehittyä, kun rupeaa käymään pianotunneilla. Joo, eli tässä on 3 kuukauden opettelun jälkeen. Noin, eli ei ihan täydellisesti mennyt tämä soitto, mutta mä oon tässä 3 kuukaudessa oppinut lukemaan hiukan nuotteja silleen, että tällainen yksinkertainen biisi menee pienen harjoittelun jälkeen ihan ok. Että pienellä lämmittelyllä tämä varmaan menisi vähän paremminkin tässä. Nyt mä kuvaan tämän vaan tästä suoraan, miltä se kuulostaa realistisesti. Ei nyt ruveta sitä tässä hiomaan sen enempää kuvauksia varten, vaan tuolta se kuulostaa 3 kuukauden harjoittelun jälkeen. Me nähdään sitten 3 kuukauden päästä ja katsotaan, millainen kehitys on tapahtunut sinne. Joo, mennään sinne. No morjesta taas. Se on taas 3 kuukautta vierähtänyt ja on aika katsoa, minkälaista progressioa on tullut tässä ajassa. Eli yhteensä puolessa vuodessa aikaiseksi. Mennään katselemaan. Siinä teille Whole New World Aladdinilta. Joo, eli mitäs mä nyt sanoisin tässä puolessa vuodessa. On oppinut ihan ok
lukemaan nuotteja. Tää ei nyt ehkä kuulostanut mitenkään kauhean paljon paremmalta, mitä toi viime progressio-kappalekaan. Eikä tääkään nyt mikään monimutkainen biisi oo, mutta kyllä tää paljon huomattavasti vaikeampi on kuin se viimekertainen. Että mä en tiedä huomaako sitä, mutta kyllä tässä on opittu. Opittu on, ja nyt ollaan tultu siihen pisteeseen, että on opittu jo sen verran, että mä tajuan pikkuhiljaa, kuinka helvetin vähän mä osaan ja kuinka paljon on vielä opittavaa. Koko ajan tulee uusia sääntöjä noiden nuottien kanssa, että mitä pitää muistaa, mitä tarkoittaa mikäkin väkänen, että ei tää helppoa. Että no periaatteessa nuoteista biisinopettelu on sinänsä yksinkertaista, että ei tarvitse kun se yksi ymmärtää, mutta sitten kun ottaa uudet nuotit aina, kuten mullakin on tässä harjoittelussa vino pino erilaisia biisejä, niin niissä on välillä vähän muisteleminen. Mutta ihan hyvä progressio ollut mun mielestä tässä puolen vuoden aikana. Että eipä kai siinä. Me nähdään sitten varmaan koko 3 kuukauden päästä, mikä biisi seuraavaksi harjoitellaan. Mä en itse asiassa ole ihan varma, mikä biisi me siihen harjoitellaan tavallaan näyttämään sitä progressioa. Mennään varmaan sitten klassiseen musiikkiin seuraavaksi. Mutta joo, nähdään 3 kuukauden päästä. Moi! Se on taas 3 kuukautta vierähtänyt ja tällä kertaa ollaan sitten harjoiteltu vähän klassista musiikkia. Mozartin 40. sinfonia soitetaan sitten seuraavaksi. Semmonen. Katsotaan miten menee. No niin, semmoista progressioa. Ei nyt mennyt täydellisesti tällä kertaa toi soitto. Mä en tiedä, jotkut päivät on parempia kuin toiset. Mulla tuntuu jotenkin kädet olevan tänään ihan nakit ja muusi, mutta kyllä mä väittäisin, että tässä on ihan hyvä progressio tullut kumminkin taas 3 kuukaudessa. Toi on, mä en tiedä tosiaan kuulostaako se välttämättä kauheasti ihmeellisemmältä kuin viime biisikään, mutta kyllä se on huomattavasti vaikeampi. Nämä klassiset pukkaa olemaan vähän tämmöisiä sekopäisempiä biisejä, mitä näitä on harjoitellut, että noi vanhat säveltäjät, niillä on niinku noita henkisiä ongelmia ollut sen verran paljon, että ne on tehnyt aika kipeitä biisejä. Jotkut nuotitkin on kirjoitettu ihan pisi helvettiä sille, että niitä on tosi vaikea soittaa. Sille, että ne olisi voinut kirjoittaa helpomminkin soitettavaksi, mutta ne on kirjoitettu ihan huvin vuoksi ihan pisi helvettiä. Mutta paljon on opittu taas. Nuoteista rupeaa pikkuhiljaa ymmärtämään ja on harjoitellut tosi vaikeitakin biisejä, että nyt rupeaa pikkuhiljaa ehkä kehitys hidastumaan siinä mielessä, että vaikeampia ja vaikeampia biisejä on hitaampia ja hitaampi harjoitella. Voi toki olla, että mä oon ollut vaan laiska ja harjoitellut liian vähän tai jotain, että sikäli. Mutta joo, sitten olisi vielä tammikuussa vielä sitten viimeinen demonstraatio, kuinka paljon taas keretään 3 kuukaudessa kehittymään. Otetaan siihen sitten joku suhteellisen vaikea biisi. Niin vaikea kuin osaan
siinä kohtaa sitten jotenkuten. Eihän se nyt tarvitse täydellisesti mennä niin kuin etääkään mennyt, että jos mä nyt yrittäisin, kyllähän se nyt varmasti saataisiin virheettömästi menemään tämä biisi, jos mä laittaisin kameran päälle ja soittaisin sen niin monta kertaa, että se menee kerralla täydellisesti, mutta se nyt olisi ehkä vähän epärealistista. Ei tässä nyt kumminkaan olla mitään tämän tarkoitus on näyttää todellinen progressio, ei semmoista leikkiprogressioa. Joo. Mutta ei siinä. Se on sitten taas 3 kuukauden päästä jatketaan. No niin, vuosi on harjoiteltu. Vuosi käyty pianotunneilla kerran viikossa, miinus joulu- ja kesälomat. Sitten on ollut itsenäistä harjoittelua. Eli katsotaan nyt sitten paljon on kehitetty vuoden jälkeen. Biisi, joka me tullaan nyt vetämään vuoden harjoittelun jälkeen, on aika vaikea. Tämmönen kuin Myrskyluodon Maija. Tää on aika pitkä biisi. Mä soitan tästä nyt mun oman sovituksen, että saadaan se pidettyä vähän lyhyempänä. Tää kestäisi, tässä on näitä kertosäkeitä, niin te kyllä kuulette koko biisin, mutta mä vedän vaan sen yhden kerran. Jos te haluaisitte musiikkia kuunnella, niin siihen löytyy varmasti joku parempi kanava. Hieno biisi, jos haluaa kuulla, että miten se toimii, kun joku oikeasti osaa soittaa tosi hyvin, niin kannattaa laittaa Googleen Myrskyluodon Maija, tai siis YouTubeen Myrskyluodon Maija, niin siellä on tyyppejä, ketkä vetää sen tosi hienosti. Mä nyt vedän sen vähän lyhyempänä versiona, ettei teidän tarvitse kuunnella liian pitkään tätä kaikkia kertosäkeitä, mutta te kuulette kumminkin ihan riittävästi. Eli semmoinen kehityskaari oli vuodessa. Vuoden kun käy pianotunneilla, niin siinä on aika tommonen realistinen tavoite ehkä, että mihin pitäisi päästä. Että mäkin olen välillä vähän laiskasti treenannut, kun on ollut työkeikkoja varsinkin kesällä tosi paljon, niin ei oikein päässyt harjoittelemaan. Että tähän nyt todennäköisesti pääsee vuoden harjoittelulla. Tietysti ihmiset on kauhean erilaisia, jotkut oppii vähän nopeammin ja jotkut vähän hitaammin, mutta ei se mitään haittaa. Iso suositus, tämä on ollut erittäin hauska video tehdä ja erittäin kiva uusi harrastus mulle tullut tässä samalla. Jatkan harjoittelua ehdottomasti. Nyt kun on tammikuu, niin nyt on hyvä aika keksiä itselleen joku uusi harrastus ja kehittää itteensä. Tämä on semmoinen hyvä sauma siihen. Kesäkuntoon 2025 on yksi kanssa, mitä porukka tekee, niin miksipä ei, sitä voi aikuisielläkin ottaa itselleen uusia harrastuksia. Ihan hyvin vielä pystyy oppimaan uusia juttuja, vaikka onkin vanhus. Mutta joo, tämä oli tämmönen video. Jos tulee jotain muita tämmöisiä prokkiksia, tämmöisiä pidempiäkin prokkiksia, niin heitelkää ideoita. Mä mielellään ottaisin tällekin vuodelle jonkun haasteen. Toki mä jatkan pianonkin harjoittelua. Me voidaan katsoa sitten 5 vuoden päästä, että millaista kehitystä silloin on tapahtunut, mutta
Joku uusi haaste olisi ihan kiva, että heitelkää kommenttiosioon ideoita, mitä te haluaisitte nähdä, kuinka paljon oppii vaikka vuodessa jotain tiettyä asiaa tai jotain muuta. Voi se lyhyempikin aika olla ihan hyvin, kuinka paljon 3 kuukaudessa oppii jotain ja näin edespäin. Että tälle uudelle kanavalle tulee vähän tämmöistä erilaista sisältöä. Ja jos joku on tänne eksynyt ilman, että on mun pääkanava tuttu, niin Hardkokki-kanavalta löytyy sitten taas ruokavideoita. Siellä on ruoanlaittoa. Joo, eipä kai mulla muuta. Kiitos oikein paljon, kun katsoit tämän videon. Ja julkaisutahdista en osaa sanoa, että kuinka nopeasti tänne uudelle kanavalle tulee videoita. Varmaan vähän hitaammin kuin pääkanavalle, mutta heti kun mä saan jotain ideoita, niin mä teen tänne sitten kaikkea tällaista, mikä ei liity ruokaan millään tavalla. Tai no okei, kyllä tänne varmaan ruoanlaittovideoitakin jonkinlaisia tulee. Ehkä vähän enemmän semmoisia hölmöilyruoanlaittovideoita, mitkä ei sitten pääkanavalle taas tuu. Jotain sekoiluja, niin kuin herneketto, mehujäätelö. Siitä ei ihmiset ole tykännyt pääkanavalla, niin laitetaan jatkossa kaikki hölmöilyvideoita, kaikki tämmöinen, mikä ei liity oikeastaan ruoanlaittoon, niin laitetaan tälle kanavalle sitten. Mutta joo, mulla on kyllä pari ideaa, mitä mä tänne ajattelin kuvailla. Mutta ideoita otetaan vastaan, että jos teille tulee jotain ideoita, niin saa heitellä. Uusi kanava, uusi startti tälle, niin tänne voi laittaa ihan mitä vaan. Tai mulla sen kummempaa. Kiitti, nähdään seuraavassa videossa. Moikkelis koikkelis!